patelta, niin kuin pulputaan kuin papupata, niin ei siinä mitään. En mä tiedä, onko tullut mitään sääntöjä. Suomalaiset, meitä on moneksi. Et onhan vieläkin semmoista perussuomalaista introverttiyttä havaittavissa joissain yksilöissä, mikä on liikuttavan kaunistakin välillä. Mutta se saattaa olla ehkä miinus, jos ajattelee tuollaista niin kuin kansainvälistymistä, jossa varsinkin tarvitaan kommunikaatiota, niin semmoinen jurottaminen saunan lauteille ei ehkä futaa. Miten suomalaiset naiset, onko siinä jotain eroa, että miten suomalainen tai vaikka italialainen nainen yrittää iskeä sua? Tai tehoako paremmin suomineidon silmäisku vai kansainvälisen kaunottaren? No siis pohjoisen eukothan on härskeä mammoi. Siis pitää muistaa, että maan sisällähän on hirveästi erilaisia niin kuin tapoja. Et mitä pohjoisemmasta tulee, sen härskimpää ja suoraviivaisempaa touhua. Se on fakta. Ja se on tavallaan niin ihastuttavaa, mutta myös pelottavaa ajoittain. Se riippuu, että minkä kokoinen mamma on ja kuinka vahva. Ja mitä taistelulla ei harrastaa. En mä kiinnitä huomioon. Sanotaan, mä tulkitsen naisia hirveän huonosti ja se on ehkä syy tälle musiikilliselle menestymiselle. Hyvä määritelmä. Mä oon lukenut susta tosi paljon haastatteluja ja niissä usein puhutaan rakkaudesta. Ilmeisesti siitä puhuminen on sulle ihan luontevaa ja ylipäätään tunne-elämän asioista puhuminen. No ei mun mielestä hirveän luontevaa, se on epäilyttävää, mutta sitten toisaalta jos ajattelee, että tekee musiikkia ja sitten sä niin kuin laulat sitä, mikä henkilökohtaisesti sydämessä on tärkeä asia, jos sattuu olemaan ihmissuhteet, niin silloin ei voi välttyä siltä, että siitä pitäisi puhua myöhemmin, jos ihmiset on kiinnostuneet siitä, mitä me tehdään orkesterin kanssa. Joten se on epäilyttävää, koska se on jokaiselle niin kovin henkilökohtainen asia, ei siihen mitään ratkaisuja, eikä siinä mitään, ei voi lukea kirjaa ja kaikki olisi ok. Ja kaikki näkee niin kaikille erilaiset asiat tuo tyydytystä ihmissuhteessa. Mutta Inferno-lehdessä sä kerroit, että sä uskot myyttiseen elämää suurempaan rakkauteen, joka vie jalat alta. Niin moni nainen haluu sut, mutta minkälainen nainen vetoo suhun? Ei mä tiedä sitä etsiessä. Kaiken näköiset naiset on kiinnostavia, mutta se on niin kuin kautta linjan. Mutta sanotaan, mä en usko, että se on niin kuin se ongelma, vaan se ongelma on lähinnä siinä, mitä mä itse teen. Se tarkoittaa sitä, että mä nautin yksinäisyydestä ja sitten mä oon tosi paljon reissun päällä. Se on hivenen hankalaa saada mitään varsinaista suhetta toimimaan, mutta kaiken näköiset ei ole mitään niin kuin kokorajoituksia tai värirajoituksia tai mitään. Mulla on pieni silmälasifetissi, se myönnettäköön, mutta se nyt on sitten ihan oma lukunsa. Miten muuten alkoholittomuus sujuu? No kuule oikein, kiitos kysymästä oikein kivasti. Ei ole ihan niin turvoksissa, ei mene massiin niin paljon. On varaa ostaa kaikki 8 luvun syniä, jolloin saa kaikki blip-blop ääniä himas. Se ajaa vissen. Pimpeli-pompeli ikään kuin. Mut jotenkin ei. Sitten, mikäs se nyt on, lasikantisesta laulukirjasta tuli otettu ihan riittävästi silloin yhteen väliin. Niin pitkään, että me yritettiin saada Gambinaa, muistaakseni, takas markkinoille. Se olisi ollutkin, se on miesten juoma. mutta ei se mun mielestä, ei se jotenkin, ei se nyt vaikuta yhtään mihinkään. Vaikuttaa siihen, että krapula nukkuu paremmin ja ei tule tehty ihan niin paljon tyhmyyksiä. Sun ystävät vaan ei taida olla kauhean kannustavia tähän tipattomaan elämään. Nimittäin Pam Margera sanoi lehdessä, että Villekin voisi vähän relata ja kömpiä kolostaa tapari pisseen. On siinäkin kaveri. No siinä on useita asioita. Siinä on se, että voi kömpiä sieltä kolostaa ulos. Ei se välttämättä vaadi sitä olutta. Mutta sitten voidaan taas esimerkiksi lukea uutisista sitten, että miten Bam joutui sairaalahoitoon niin kuin kropan kuivumisen tai minkä tahansa muun takia. Ja mä ymmärsin, että se johtui vähän siitä, että oli otettu vähän enemmän kuin 2 bisseä. Tehty hurjasti duunia sen päällä, mikä oli hyvin samanlainen tilanne kuin mikä mulla oli.
Niin ehkä mun ehdotus vastalause ystävälleni olisi, että kömmis sinä tänne koloon ja heitä ne bisset seinään. Nämä ainakin hetkeksi. Mutta ei, siis me ollaan siis sama puolella jokkea me ollaan kuitenkin. Nyt en mä nähnyt hirveästi, mutta viimeksi syssymällä, kun tehtiin levyä, niin ei sillä ole mitään merkitystä juoksi toinen ja toinen ei. Ei sillä ole niinku väliä. Mun mielestä. Tai pitäisi olla väliä. Jos se on siitä kiinni, niin ei sillä ole kyse ystävyydestä, vaan silloin on kyse niinku jostain oudosta riippuvuussuhteesta. Että jos niinku läppä lähtee lentoon vasta niinku korin jälkeen, niin en tiedä sitten. Pitää alkaa kaidokaa uudestaan. Niin, näinhän Niin. sä oot jossain lehdessä sanonut, että harkitset juomisen aloittamista uudelleen. No varmaan sen takia lähinnä, että musta niinku äärimmäisen tylsää puhua siitä, että mä en ota bisheä. Jotenkin se on niinku, että no voi. Jokainen, joka niinku osaa dokaa silleen hyvin, että käy kerran viikossa jotenkin ulkona, niin ei koe sitä miksikään ongelmaksi. Suomalaisilla on siis helposti, että suomalaiset syyttää itseään, että voi kun me dokataan niin kovin ja pälä. No mutta jossain Ranskassa ja Italiassa jengihän vetää punkkuu 10-vuotiaasta asti niin kuin illallispöydässä. Se on ihan normaalissa kulttuuri. Täällä on tämmöinen ihme syyllistämismeno. Mulla on silleen, että mä dokasin liikaa, mä olin vähän huonossa hapes ja mä koin, että musiikki on olennaisempaa kuin se, että vetää viinaa. Ihan sama kuin edesmennyt Kirka sanoi mulle, että vedä tota röökiä nyt, kun sä vielä voit. Ja koska se itse joutui lopettaa röökin bladaamisen sen takia, että sille ei pilli kestänyt sitä. Ja hän valisi silloin musiikin. Toi hyvin samanlainen niin kuin asia. Se on silleen, että mä vetäisin röökiä, jos mä pystyisin laulaa, sanoi Kirka mulle. Ja rauha hänen sielulleen. Ja tässä on vähän samanlainen tapaus. Että jos ei osaa pitää sitä korkkia kiinni ja niin kuin tehdä hommia, niin sitten on ehkä parempi niin kuin jotenkin laittaa erikeeppäri se korkki pysyvästi kiinni. Ainakin mun tapauksessa. Olisi kiva ajatella, että Suomi ja Helsinki olisi sun jonkin sorttinen turvapaikka. Ainakin moni julkisuuden henkilö sanoo, että Helsingissä saa liikkua ilman, että ihmiset tulee kovinkaan paljon häiritsemään Ne on täällä, yleensä ulkomaisia ihmisiä, eikö se ole? jotka tulee. Niin, jotka sanoo noin. Tiina Turnerit ja muuta aina sanoo, että kämpissä on ihana asua, kun ihmistä ei kiinnosta niin paljon. Että voi kävellä pitkin Aleksanterin katua tosiaan rauhassa ja muuta. Eli sun kohdalla toiveajattelua. No ei. Suomalaiset on äärimmäisen korrekteja ja ihanaa kansaa. Tuo on hyvin juttu, kunhan jättäisivät vaan mun kodin rauhaan. Että se on niin kuin ainoa tämmöinen pieni toive. Eli siellä ovella hengaa jengiä. Mutta onko ne suomalaisia faneja vai onko ne jopa ulkomaalaisia faneja? Suomalaisia skitsofreenikkoja. Että se ei ole niin kiva tulla kotiin ja sitten sulla on niin potkittu ikkunat niin rikki. Ja tämän tyyppistä asiaa. Pitää soitella poliiseja paikalle ja muuta. Niin kuin aivan turhaa. Et en tiedä sitten. En tiedä sitten miten. Turha tästäkään tavallaan valittaa, että sehän on kiva, että kiinnostusta löytyy, mutta välillä voisivat laittaa johonkin, että mun kotiosoite on vaikka Lapinlahden sairaala, niin löytyisivät ne innokkaammat sitten, löytäisivät hyvän kodin sieltä samalla. Oikean osoitteen. Juuri näin. Sä vaikutat äärimmäisen mutkattomalta ihmiseltä. Varmaan vastaan ei voi tulla sellaista tilannetta, jossa sä et ehkä selviäisi tai kysymys, josta sä et halus puhua. Sitä odotellessa. On, totta kai siis on, mutta sitten pitää sanoa, että ehkä tämä niin menee milliliian pitkälle. Jos sellainen kysymys tulee eteen. Se on niin henkilökohtainen asia. Että mun kengän numero on about 9,5, riippuu merkistä. Niin se on ihan all right. Ja se kysyy siis tollaisia asioita. Jos kysytään jotain tosi tarkkaa, jotain kysytään vanhemmista tai ihmissuhteista, niin eihän se silloin välttämättä ole niin kuin heidän asiansa. Ja sitten se on myös, se ei ole mun asia puhua muiden puolesta, mä voin puhua vain itseni puolesta. Ja siitä tuli muuten mieleen, että parisuhdestatus kuuluu myös niihin asioihin, joita Suomessa ei useinkaan tuoda esille. Eikö? Eikö nimenomaan sitä aina tuoda? Useimmiten artistit ei edes halua kertoa. Ai jaa, miksikään? Eikö se ole niin kuin helpompaa sanoa, että parisuhteessa niin sitten loppuu sellainen kiusaaminen baaritiskillä? Niin, tai toisaalta aika moni ehkä toivoo sitä kiusaamista baaritiskillä. Niin, Vaikkakin olisi parisuhteessa. Mä en edes ajatellut sitä noin päin. Niin se on se klassinen sormus. Vaihtaa kättä sopivalla hetkellä yön hiipuessa. Mutta joo. Niin. Joo. Mä en miettinyt tuollaisia tabuja ollenkaan. Mun mielestä meidän tapauksessa asioista on puhuttu varsin suorasukaisesti aina.
Ville Valo, järjettömän hienoa, että pääsit pistäytymään Enetsin iltapäivässä. No tää on ilo ja kunnia olla täällä ihmettelemässä. Tuhannet kiitokset, kaikkea hyvää. No kuule sitä samaa.